Tuloskausi, sehän on pian ovella. Onkin korkea aika käynnistää kohti tuloskautta videot. Puhutaan ensimmäiseksi varainhoitajista, analytikko Sauli Vileeni kanssa. Niin Sauli, varainhoitajahan Helsingin pörssissä riittää, vaikka muille jakaa, voisi jopa sanoa näin. Mutta millaiset lähtökohdat tuloskauteen nyt on? On ollut aika hektistä viime aikoina sektorilla. Joo, siis ihan hyvistä lähtökohdista lähdetään, tai ihan ok lähtökohdista voisi sanoa. Markkinahan on pysynyt aika vakaana, ehkä pikkusen elpynyt jopa alkuvuoden aikana. Mutta sijoittajat on tosi varovaisia. Me nähdään se siinä, että uusmyynti on tahmeita kautta linjan tällä hetkellä. Jopa siellä vaihtoehtoisissa, jopa siellä on nähty, että uusmyynti on hidastunut selvästi, että epävarmuus pitää sijoittajat varpaillaan. Tuottosidonnaiset palkkiot on kautta linjan paineessa. Nyt nähdään myös yhä enemmän, että siellä vaihtoehtoisella puolella, mikä tulee viiveillä siihen perinteiseen markkinaan nähden. Mutta samalla niin ei ne omaisuusarvot, ei niissä ole tapahtunut mitään niin kuin isoa muutosta, mikä on kuitenkin se hallinnointiliiketoiminnan sen perus niin kuin jatkuvien palkkioiden pohja, niin me odotetaan ihan ok-tuloksia kautta linjan. Ei todellakaan mitään ilotulitusta, mutta ei myöskään mitään niin kuin sen suurempaa dramatiikkaa. Se, mikä on myös hyvä muistaa meidän varainhoitajissa, että meillähän tämä ensimmäinen kvartaali ja myös kolmas on semmoisia vähän tynkätuloskausia, kun meillä aika monikin yhtiö ei raportoi, niin kuin UB, Titanium, Alexandria on näitä puolivuotisraportoijia meiltä. Niin tosiaan mitä ilotulitusta ei varmasti tulla saamaan, mutta toisaalta sektori on aika paljon mennyt eteenpäin niistä aikaisemmista vuosista, kun on ollut huomattavasti ailahtelevampaa suhdanteiden mukana ja pääomamarkkinoiden luonnollisesti. Joo, siis onhan tämähän on aikanaan ollut niin kuin ihan niin kuin supersyklinen sektori silloin aikanaan, tai ensinnäkin tämä on ollut transaktiovetosta silloin joskus, kun joku välitystoiminta on ollut tosi isoa, se on ollut täysin komissiopohjaista, sun ansainta on ollut täysin riippuvainen, miten innoissaan jengi käy kauppaa tai tekee investointipankkitransaktioita ja muita. Sitten kun on siirtynyt varainhoitoon, pikkuhiljaa se syklisyys on vähentynyt, mutta varainhoidossakin niin se perinteinen puoli, niin pääomamarkkina heiluu ja tuottopalkkiot siinä mukana, mutta sitten se, mikä on vähentänyt syklisyyttä käytännössä kaikilla viime vuosina, niin on ollut se vaihtoehtoiset totta kai, missä se omaisuusarvojen heilunta on pienempää ja se pääoma on paljon pysyvämpää. Jos saat johonkin private equity-rahastoon vaikka laittanut rahat, niin se on sen 10 plus vuotta lukossa siellä, että sä saa niitä vekeä vaikka haluaisit. Ja jossain kiinteistörahastossa, vaikka ne on avoimia, niin ne lunastusajat on niin pitkiä, että se myös sitä pahinta hytkyilyä poistaa sieltä. Ja et siinä mielessä on huomattavasti vähemmän syklisempi, mitä tämä on aiemmin ollut. Ja toki myös semmoinen, mä ainakin haluan uskoa, että myös sijoittajat on ajan myötä viisastunut jonkin verran, ja semmoinen turha jatkuva hötkyily on myös vähentynyt, että ne ei ole niin dramaattisia ne liikkeet enää, niin kuin esimerkiksi kuinka paljon lunastetaan rahaa rahastoista ja näin, että sijoittajat on ehkä jossain määrin myös muuttunut pitkään esimerkiksi siinä mielessä, ja varmasti itse kellekin tämä viimeinen 3 vuotta on ollut aika opettavaista aikaa, kun me ollaan seilattu kriisistä toiseen jatkuvasti, niin myös se, niin kuin on, että sijoittajat osittain, ainakin tätä myös osa noista varainhoitajista on sanonutkin, että sijoittajat osittain turtunut tähän, kun tämä on niin kuin yhtä kriisiä ollut koko vuosikymmenen alku, niin siinä mielessä, että se ei ole enää, että jokaiseen kriisiin niin pitää tehdä isoja salkkumuutoksia. Mutta siinä mielessä niin on huomattavasti vähemmän syklinen, mutta kyllä, mutta samaan aikaan, niin jos markkina-ajan on vetoapua, niin tuloskasvu on kiven alla, ei siinä ole kahta sanaa. Puhutaanpa sitten kiinteistösektorin kautta. Monihan varainhoitaja on siellä vahvasti mukana. Korkojen nousu on tuonut kyllä pahaa jälkeä silläkin sektorilla, niin miten vakavasta paikasta on kyse. No ja kyllähän siis tämä on ollut, siis niin kuin me Berrerin kanssa tehtiin se video, laitetaan siis linkki alle, jos haluaa katsoa vähän pidemmät kommentit siitä, mutta tämä on ollut siis Helsingin pörssin parhaiten menestyvät varainhoitajat, niin kiinteistösektori on ollut se yhteinen nimittävä tekijä niillä käytännössä kaikilla tässä. Eli EQ, Titanium. Titanium, CapMan käytännössä näillä on ollut ja on niin kuin melkein kaikilla jo on ollut jonkinlaista altistumista kiinteistösektorille. Ja se on ollut niin kuin vaihtoehtoisissa, melkein se voisi väittää, että jopa se paras houkuttelevin tasku olla mukana. No nyt sitten totta kai, siis korkomarkkina on kuin painovoima, se painovoima, kun korot laski, niin antoi vetoapua paljon, ja nyt se menee taas väärään suuntaan sitten vähän reippaammin kerralla. Niin mitä se on tarkoittanut? Kiinteistöjen tuotot on laskenut selvästi kiinteistörahastojen kautta linjan, jos katsoo rahastoraporttia esimerkiksi, nähdään sieltä näiden avoimien tuottoja, niin kyllä siellä niin kuin enemmistö on miinusmerkkisiä jo. Ja totta kai siis se yhdessä tämän niin kuin erittäin negatiivisen uutisoinnin epävarmuuden kanssa on johtanut siihen, että uusmyynti on tyrehtynyt.
kiinteistössä pitkälti. Uusmyynti on tosi vaisua. Jopa nähdään niin kuin jossain rahastossa, varsinkin asuntopuolella nähtiin ihan reippaita lunastuksia. Meillä ne asuntorahastoja näillä meidän yhtiöillä ei juurikaan. Ei ole merkittävissä määrin, että siitä ei tarvitse puhua, mutta niitä ei enää osteta samaan tahtiin, ja sitten kun ne tuotot on paineessa, ne myös tuottosidonnaisille voidaan sanoa. Sieltähän on saatu ihan todella hyviä tuottopalkkioita viime vuosina, niin kuin todella houkuttelevia. Nyt ne tuottopalkkiotkin on väliaikaisesti pois. Mutta en mä, miten vakava paikka tämä on, niin mun mielestä tämä on enemmänkin siihen niin kuin kasvuun niin kuin pysähdys, tämmöinen tasaantuminen. Mä en näe, että näille kellään niin kuin rahoja lähtisi isommin karkuun rahastoista tai muuta. Jotain pientä voi olla, mutta ei mitään merkittävää. Sitten taas jossain vaiheessa nyt, kun korot resetoituu, kiinteistöjen tuottovaatimukset nousee, niin sehän tarkoittaa, että se rahaston pitkän aikavälin tuottohan on itse asiassa parempi, jolloin se uusi myynti jossain vaiheessa, kun se lähtee, niin sitten se taas lähtee ihan hyvin. Että ei tässä niin kuin, sinänsä niin kuin ei mitään draamaa, mutta väliaikaista hikkaa tuloskasvuun. Taisi olla se sana, mitä Verneri käytti meidän siinä videossa, niin se on aika hyvä. Näin oli. Puhutaanpa sitten korkojen nousun vielä kahdesta puolesta. Kuten todettiin, niin kiinteistöpuolella se vaikuttaa erittäinkin negatiivisesti, mutta sitten toisaalta meillä on sitä niin sanottua perinteistä vanhaa varainhoitoa. Niin ketkä siitä tulevat hyötymään? Joo, tämähän on siis perinteinen varainhoito ei todellakaan ollut muodissa viimeisen vuosikymmenen. Se on jossain vaiheessa jopa, että se oli niin kuin hämmentävän epäsuosiossa, että kaikki hoidetaan indeksirahastoilla ja aktiivinen salkuhoito oli todella pois muodista. Samaan aikaan toki, kun keskuspankit varasti meidän niin kuin korkotuotot veke-markkinalta, niin se teki myös, että korkosijoittaminen ei ollut niin kuin millään tavalla. Korot ei ollut relevantti omaisuusluokka enemmistölle sijoittajista, mutta nythän se on muuttunut ja kyllä siis meillä niin kuin kaksi nimeä nousee, varsinkin sieltä korkopuolelta, jos mietitään, niin kyllä ne on Evli ja Aktia. Jos mietitään niin kuin heidän korkotiimejä, heidän korkotuotetarjontaa, heidän niin kuin trackia korkopuolella, niin kyllä he on niin kuin parhaassa asemassa tästä hyötymään. Ja kyllä se Evli on mun mielestä jopa parhaiten, koska Evlin myyntikone on toiminut jatkuvasti tosi hyvin. Aktiallahan on ollut sisäisiä haasteita, että ne jossain oikein ulosmitattu sitä potentiaalia, niin saa nähdä, miten ne nyt saa. Niin kuin, mutta kyllä he niin kuin on selkeät niin kuin hyötyä, että mistä tahansa kulmasta katsottuna, niin heille tämä muutos on positiivista. Aktialle tietysti vielä pankkina. Niin, joo, totta kai Aktialle pankkina kyllä siitä, niin kuin Aktia saa tuplavivun vielä sieltä sitten. Ja sitten kolmas nimi, semmoinen niin kuin vähän ehkä niin kuin jokerina, mutta periaatteessa, ja tämä ei ole niin itsestäänselvä, noille kahdelle niin kuin pöytä on katettu, nyt vaan niin kuin pitää itse onnistua, mutta Aleksandrialla on se, että kun heillä on kuitenkin struksit iso osa sitä tuoteportfolioa, ja strukseissa tuo nollakorkomaailma on tehnyt sen, että niin pääomaturvattuja struksia on ollut tosi vaikea tehdä, ja kuitenkin ottaen huomioon heidän asiakaskunnan, niin se pääomaturvattu struksi on, niin kuin, on ollut sinänsä semmoinen aika vahvakin myyntivaltti niin aikanaan silloin, kun niitä pystyi tekemään. Ihan mielenkiintoista, ja muutenkin siis se korkean nousu niin avaa struksipuolelle enemmän vaihtoehtoja tehdä tuotteita, niin ihan mielenkiintoista, se, on, niin kuin, se helpottaa tavallaan sitä sun struksituoteperhe, parantaa tuotetarjontaa, mutta sitten kysymys, että miten sijoittajat reagoivat, onko sijoittajat kuinka innoissaan ostamaan tässä markkinassa, kun ei ole, on tämmöinen selvästi viilentynyt markkinaympäristö. Mutta he on mun mielestä, heille tämä korkojen nousu, niin papereissa kyllä se kääntyy niin kuin ehkä niin kuin pikkusen mä käännän sen positiivisessa kuitenkin, kun muut on sitten siellä niin kuin negatiivisella puolella, kysymys on niin kuin kuinka paljon. Niin onko muuten uusmyyntiin kuinka heijastunut vielä tämä korkojen nousu? Kautta linjan uusmyyntiin. Onhan siis, niin kuin korkorahastoissa niin jonkin verran, mutta ei ole vielä nähty sitä semmoista, niin kuin, sitä semmoista kunnon mun mielestä, mä väitän, että keskimääräinen sijoittaja ei ole täysmääräisesti vielä tajunnut, miten hyviä tuottoja koroista saa. Me ollaan niin turtuneita siihen ajatukseen, että korot on niin kuin, korkoihin sijoittaa vaan niin kuin ne, kenen on pakko olla, kenet keskuspankki sinne niin kuin pakottaa ja näin. Me ei niin kuin tajutakaan, että hitsi, tuot pystyy oikeasti saamaan tosi hyviä tuottoja. Sen takia me ei olla koroissa nähty semmoista niin kuin kunnon ryntäystä vielä sinne. Ja toki kun nuo korkotasot tuolla on, niin kyllä en yllättyisi, että me nähtäisiin, että uusmyynti tulee kiihtymään selvästi. Mutta tällä hetkellä uusmyynti oikeastaan kautta linjan niin on aika tahmeata ja vaatimaton, kyllä. Mutta kyllä se korkojen, niin kuin, korkojen renesanssi ja kultaryntäys, kyllä se on tulossa vielä, mä uskon siihen. Se nähdään vielä viimeiseksi. Mitä erityisseuraat raporteissa? Niin on vähän itse asiassa tuohon liittyen, niin uusmyynti. On totta kai se, siis tämä sektori elää uusmyynnistä. Pitkässä juoksussa
kyllä me niin kuin jo yhtiöiden, miten siellä on suoriuduttu uusmyynnissä, monilla se tuloskasvu kuitenkin, meillä on tuloskasvuennusteet edelleen, se nojaa uusmyyntiin, miten se on onnistunut, se kiinnostaa, ja totta kai mitkä on kommentit, mikä se asiakaskunnan fiilis on, no meillä on aika vahva käsitys, että asiakaskunnan fiilis on varovainen, ja nyt ollaan niin kuin enemmän semmoisessa odottavassa tilassa. Sitten se, että onko sijoittajat niin kuin löytämässä korot takaisin, onko siitä, siitä on silloin aikaisempina kvartaalina, niin sitä on yhtiöt itse sanonut, että sijoittajat on korkojen kanssa vähän sille ihmeissä, että hetkinen, että saatua, niin kuin ei ole vielä löytänyt sitä ihan täysmääräisesti takaisin, niin se kiinnostaa totta kai. Ja no, sit totta kai niin kuin, ei nyt suoraan niin kuin yhtiöihin täysin liittyvää, mutta se kyllähän aina noiden kavereiden kommentit niin kuin markkinatilanteesta on tosi kiinnostavia. Ne kuitenkin, niillä on keskimäärin ihan vahvat mielipiteet siitä, mikä tämä markkinatilanne, mihin se menee, niin se totta kai niin kuin kiinnostaa tosi paljon. Sentimenttihän on yllättävänkin niin kuin negatiivinen tällä hetkellä, niin mielenkiintoista nähdä, mitä johto sitten kommentoi. Mutta se uusmyynti, mitä sijoittajan pitää katsoa, niin uusmyynti on käytännössä yksittäinen tärkein asia, mitä noista raporteista katsotaan. Kiitos Sauli näistä kommenteista. Päädetään näihin sanoihin ja kohti tuloskautta videot jatkuvat tulevina päivinä. Ei muuta kuin hauskaa tuloskautta.